Tässä ohjeessa katsotaan millä tavalla luokan OneNote muistikirjaan lisätään opettajia ja oppilaita sekä miten niitä poistetaan. Se poistaminen ei onnistu tässä selainympäristössä, vaan pitää avata sitten se työkirja siihen OneNote työpöytäsovellukseen. Mutta siis lähdetään lisäämään, eli mennään sille sivustolle, jossa tuo muistikirja on. Tässä tapauksessa tuonne nelosluokan sivustolle. Valitaan hammasratas ja sivuston sisältö. Valitaan luokan vannout muistikirjan luontisovellus. Ja tässä sitten lisätään uusia opiskelijoita tai lisätään toinen opettaja. Valitaan se. Ja nyt valitaan se muistikirja, johon niitä opettajia halutaan lisätä. Ja kirjoitetaan opettajan sähköpostiosoite. Valitaan seuraava. Ja nyt sitten voidaan tarkistaa vielä, että meni ihan kaikki oikein ja lopuksi painetaan päivitä. Oppilaiden lisääminen tapahtuu samalla tavalla. Valitaan vaan tässä tämä lisää uusia opiskelijoita valitaan muistikirja. Kirjoitetaan oppilaan nimi ja valitaan. Ja samalla tavalla edetään kuin tuossa opettajankin lisäämisessä. Jäsenen poistaminen luokan OneNote-muistikirjasta tapahtuu niin, että avataan tuo kyseinen muistikirja. Luokan muistikirjat, Ja tässä online-versiossa jäsenen poistaminen ei onnistu ainakaan vielä, joten avataan se ihan tuossa työpöytäsovelluksessa, eli avaa OneNoteissa. Nyt täällä tuossa yläreunassa näkyy nämä kaikki jäsenet. Koska oppilaita on paljon, niin ne ei kaikki näy tässä yläreunassa, joten painetaan tuo nuoli alaspäin ja valitaan poistettava oppilas. Klikataan hiiren oikealla ja valitaan poista. Tällä tavalla jäsen poistuu tuosta muistikirjasta.